Mulla on nimittäin. Talavinen vesipinta täällä näin. PVH lupaa 1,75 m talavin korkeus. No, PVH:n tavoitteena, että se tulvaraja olisi tuolta noin 210,3 m. Ja se sillä on nyt maksimi yläraja tuota. Ja altaan yläpinta on tässä näin. Ja tästä järvestä on 15 kilometriä matkaa sinne altaaseen, että menneekö se tällä 1,30 m tuloksella kaksien tulvaluukkujen ja matalan järven ja kapiaa jokia pitkin sinne altaaseen. Ja sitten siihen on vielä rakennettu pohjapato, pohjakynnys, että se tuntuu aivan uskomattomalta. Mutta niinhän se sanoo tämä piiri, että se tuo nykytekniikka, niin se kyllä paljon löytää kaikenlaisia sovelluksia. Senhän tietää aivan varmasti, että jos talaveksi nostetaan tänne, niin kun se syksyllä nostetaan sitä V-pintaa, nostetaan tälle korkeudelle, niin se on kaukana tuolla metissä jääkanne laita sitten. Moni pääsee sitten suoraan luistimilla, pääsee mökkiin ja saunaan ensimmäisenä talvena, mutta toisena talvenahan sitä ei saunaa eikä sitä mökkiä ole, ettei tarvitse mennä sitten saunaan. Että tämä on nyt sen tällä hetkellä ihan oikea 21. vai 22. päivä, kun se on kahdetta nyt on. Mutta katsottiin Tuulisalamesta, siellä oli 107 ja 85 oli korkeus. Tämä on tämänhetkiselle laitettu kaikki kohdalle, että siitä saa käydä katsomassa sitten. Ei muuta tällä kertaa. Palaa.